Tervetuloa Sipan jätkepaille. Tällä kertaa oltaisiin menossa tuonne PTS:n penkkimiittiin tuonne Oulun Dynota Centerit taas vaihteeksi. Ja katsotaan tällä kertaa mitä tästä meikä sinistä muovista irtoaa tehoa. Että mä veikkaisin, että se on jotakin 245 heppaa ja 6500 kierroksen paikkeilla, mutta mennäänpä sitten zoomailemaan mitkä on meidän nimittäin ja katsotaan mitä tehoa tästä irtoaa pihalle. Ensimmäisenä penkitysvuorossa oli E82 1.8D, mikä oli käsittääkseni lastutettu. Jos en ole ihan vuosimallista erehtynyt, niin tuossa kai on ollut 140 heppaa ja 300 newtonia tehtaalta. Ja nyt se sitten näytti antavan pihalle aika tasan tarkkaan 200 heppaa ja 433 newtonia. Eli onko no nyt 123D:n lukemia tai sitten vähän päälle. Ja minä näistä uusista tienkä varsinkaan dieseleistä, niin en osaa sanoa tarkkaan vaan. Mutta on se ainakin tehot noussut. No sitten oli meikäläisen E36 vuoro. Jätpä käsijarru päälle. Joo. Se on varmaan että meitä on talleeseen, niin se ei tipu niin alastua. Ja eipä sieltä nyt tullutkaan ihan sitä mitä odotin. Eli 230 heppaa vain ja vääntökäppyräkin on nyt tuommoinen kamala vuoristorata. Mitähän sille on oikein käynyt? Tässä nimittäin on lokiveto keväällä ja siinä tuo LOAD, eli käytännössä vääntökäppyrä on ihan oikeanmuotoinen ilman notkahdusta ja ilmamääräkin nousee hyvin yli 700 kiloon tunnissa. Mutta tässä onkin sitten logikäppyrä Dynon jälkeen ja siinä LOAD-käppyrässä näkyy tuo sama notko, mikä penkissäkin vedetyssä vääntökäppyrässä näkyi. Ja max ilmamääräkin on 30 kiloa vähemmän mitä aikaisemmin, eli mikä selittää vähän vajota teholukemaakin. Jotain on ilmiselvästi mennyt koneesta rikki, varsinkin kun se kuulostaa vielä tältä. No, kanssa on pistettävä tämä E36 ensi talvena telakalle ja tehtävä vaikka uusi kone siihen. No, seuraavaksi vuorossa olikin sitten E395 30DA, ilmeisesti lastutettu sekin. Ja hienosti koko veto puuttui kortilta, mutta näytti antavan pihalle 225 heppaa ja 603 tässä nyt erittäin tasaisella käppyröllä. En sitten johtuiko nuo todella tasaiset käppyrät invalotasta vai mistä. Mutta joka tapauksessa vakionahan noissa on vissiin alle 200 heppaa ja alle 400 newtonia vääntää. En sitten tiedä miten tarkemmin, mutta lastutus on ilmeisesti tässäkin tapauksessa onnistu. Sittenpä olisikin penkkiin menossa pussitettu E36 3 litraa M50 turbokoneella. Joo, eihän se mitään pitoja rullilla saanut ja säädätkin oli kulma vähän siellä päin. Penkki antoi 447 heppaa ja 560 newtonia, mutta eipä nyt kannata hirveästi tuijotella, koska tosiaan pitoja ei saatu ja säädötkin on tekemättä. Seuraavaksi olikin vuorossa Vakio 523 tuplavanos M52 koneella.
Ja dyynalappu näkyy siinä, mikä tekee 188 heppaa ja 275 newtonia. No nyt siellä joku huutelee, että eihän näissä 2,5 litran tuplavonossa M52 pitäisi olla 170 heppaa ja 245 newtonia. Joo, kyllä se on mitä tehdas ilmoittaa, mutta näistä järkiään penkitetään Euro 2-ohjelmalla isompia lukuja, mitä tehdas ilmoittaa. Viimeisenä auto, mitä kerkisin kuvaamaan, onkin sitten M21-koneen E28, millä se ei ihan joka päivä tuukkaan vastaa. Ja jonkunnäköinen holsettikin on sinne näköjään konepeli alle eksynyt. Ja se antoi pihalle 175 heppaa ja 265 newtonia. Eikä kuulosta mitään järjettömältä teholta, mutta pitää muistaa, että ei näissä ole vakionaa kuin mitään 114 heppaa ja karvan päälle 200 newtonia vääntöä.